Joo, terve tätä taas Kainuun korvesta. Löydettiin tämmönen kuin Pirun vaara. Täällä on kallioita kommeita. Siinä on teksti 1040. On täällä joku muukki, mutta on kyllä aika näköistä. Kihara kiffi. Oo. Sillä monella sitä myhkyrää. Aika liukkaita nuo kiveet täällä. Tuossa oli vissiin ennemmin, oli Jonilla ne luola oli, mutta on. Siinä iso kallio lohkari, ei kun parannoo vaan. Mitähän lienee tuo kivilaji, kun en ole oikein asiantuntija, mutta ihan korreiltahan tuo vaikuttaa. Siellähin mennään tuommoinen jännä uomarako. Rako on, että ei kun parannoo vaan. On. Joo. Tuolta tullut järvimaisema. Joo, on tämä korreita katella. Kiitos.